Moi. No niin, hyvää iltaa tytöt. Iltaa. Mitä pidät minun 7-iltaisesta teatteriharrastuksesta? No kyllä menettelee. Ja seuraava kukka. Olisiko se tyttö B? B vai? No, ota joku muu. Minkälainen? Niin. Kyllä, roiskis. Olitko sä vai? Ei kun... Olen. Onko niin? Räkä ja roiskis. Oho. Et sä kans paljon nuku. Et sä nuku ollenkaan. Kyllä, ja lapio ja kaikki muutkin. Muutkin vehkeet. Kaikki taivaan ja maan väliltä pitää osata. No niin, hyvää iltaa tytöt. Ja tervetuloa, heippa. Mistä päin? Lahdesta. Mistä päin? Lahdesta. Myöskin Lahdesta. On joskus nähty. Olisiko se tyttö B? B vai? Antaa olla vaan. Kyllä, ja lapio ja kaikki muutkin. Muutkin vehkeet. Se on ihan mielenkiintoista. Mites semmonen, Nyt sitten kulkaapas. Sänky. Onks tää tärkeä juttu? on. Aina on saanut kaikkea mitä on halunnut. No, lasit päähän ja mennään. Hän olisi lähtenyt käymään kukaan kemissä. Hän olisi lähtenyt käymään kukaan kemissä.